Hei, jälleen ollaan taas Kootin messuilla. Tuu seuraa meidän mukaan, mitä kaikkea kivaa tuolla on. Ja tällä kertaa on lippukin myös mukana. Lippu jäi kotiin. Missä tää kone oli? Hei, täällä on mun lempiosasto. Nyt mennään DNA-hedelmäpeliin. Viettämään tätä päivää. Hei, nyt paistellaan tätä jäätelöä. Lemon yogurt. Tosi hyvä jäätelö. Hei, sit on tämmönen Missä X jäätelö, mikä tulee kans uutuutena. On kyllä hyvä. Aika kirpsakka. Ei pysty puhumaan. Noin. Jalka pitää tulla pois. Kiitos. No niin, nyt voitettiin 2 tällaista ja päästään tätä maistelemaan. No niin. Ei meni ykköseen. Niin, nyt on messut käyty läpi ja aika paljon kaikkea uutuuksia on kassit täynnä. Niitä tulee sitten loppuvuodesta ensi vuoden alusta. Heissuli veissuli!